Why not play the spy game? Pinkki on. Tos tulee kaveri, tos tulee kaveri. Jauni. Missä on? Näet sä yhtään? Auton luon. Oota, missä on auto? Mulla ei ammo, ei sitten, mut... Tossa on kaks äijää. Yks downi. Yks tappo. Mulla ei oo vaan kutee ollenkaan. Hyvä. Sasi, mulla ei oo mitään enää. Nyt me tehdään sit silleen, et... Mä droppaan sulle eka kaikki. Ja sit mä pistän tos toin. 10 jäljellä, tossa näkyy 4, plus me. Joo. Tuolla on yks, merkassa toi, yks on kingillä. Mennään mulla on ihan tänne toiseen reunaan. Kokeillaan. Mennään tonne. Tuolla on aija. Hoidellaan eka se. 3 tiimiä enää. Mä päivystän tuonne toista tiimiä. Joo. Hoideltiin se. Noni. Tos. Se on kiven luon. Tossa kiven luon. I'll handle the shooter. Oranssi. Jep. Mä oon jumis, vittu. Lähetä stanni. Jep. Oranssi sedelle, joo. Downi. Ja toinen on tässä, mä yritän mennä sen luokse. Joo. No tässä kiikaroi, tässä kiikaroi, tässä. Downi. Se on downis. Olemat downis. Ei oo, tää on he... Tää hiilaa, mun edessä oleva hiilaa. On se nyt ylös, on se nyt ylös. Mun edessä oleva. Double kill! Voitto. Mä en saa kuvaa tästä. Ja kusela. 7 killia taas. 2 peliä, 7 putkea.